Men gene. Se sitten voi. Nyt niitä oikeita ja vääriä vastauksia. Sulla on kaikki kirjat käytössä. Ei näyttävä nyt mihinkään. Mitähän siellä oikein tapahtuu? Mitähän ei oikein puuhaa? Menenpäs katsomaan. Eila! Onko täällä ketään? Ei nähtävästi kukaan ei vastaa. Ui! Apua, mitäs täältä löytyy? Ruskia lattialla. Hyi. Karkkia opettajan huoneeseen. Ei kai kukaan vaan nähnyt. No mutta eihän minä näitä kaikkia voi ottaa. No, otetaan Timolle, Anssille, Ervinille, no ja Kaleville, Johannekselle, Pekalle ja tietenkin minulle. 2. Vienpäs nämä loput sitten takaisin, nyt ei huomaa. No niin, tässä on pari minuuttia aikaa. Meidän pitäisi varmaan olla joku pelistrategia. Rustadius, hoitaisit sä sen? Tuolla on flappi, sä voit käyttää sitä. Haluaisitko kiristää mun nauhoja? Eiköhän se... Jos siis mun mielestä tässä pelissä ei ole ollenkaan voittoa. Mutta kyllä me voitetaan ne. Kyllä me voitetaan. No eihän se ole nyt tärkeintä. Kunhan meillä on kivaa yhdessä, eikö se ole? Mun mielestä tällainen ryhmäpaine just aiheuttaa hirveästi paineita. Niin se voi olla vaan nauraa. Niin totta, se on vähän sellainen kom tämä voittaako vai eikö? Sehän ei tule monesta tekijästä. Todennäköisyys on totta kai 50-50. Onko se valmis? Tää on tässä valmis. Mun mielestä sä olisit voinut käyttää vähän enemmän lähteitä tässä. Ootko sä käynyt vaikka kirjastosta katsomassa, mitä sä voisit etsiä tästä? Mä antaisin tälle 3/6 pistettä. Siis luulet sä, että tosta saa jotain selvää? Joo, se nyt siis joo, kato nyt tossa tuli kalvo ja kaikki. Mä olin ihan tehdään kovasti nyt. Jee, Kirene. Hyvä. Miten me ajetaan pärjätä kisassa? Hyvä yhteishengellä. Kyllä. Hyvä. Sen lisäksi vastaus on tässä. Anteeksi, mitähän nää on? Dopingjärjellä. Dopingia. Onks toi nyt ihan etiikan vastaista? Mulle kelpaisi ihan vaan se mukava yhteisolo. No jos Tiina ottaa, niin kyllä minäkin otan. Siitä niin vaan jokainen nappi ja nassuu siitä. Mä otan 2. Nyt me voitetaan. Ups, otatko 3? Jee, kiitos. No kyllähän minäkin otan tästä dopingia. Mr. Pinkin käyttää dopingia. Hän on niin hulvaton näyttelyä. No niin, mennään sitten. Ei meillä ole koko päivää aikaa.
meillä on vain yksi nainen täällä Anssi. Ja niin. No niin, pojat. Kuunneltaas minua nyt tällä kertaa. Minulla on nyt asiaa. No niin, olemme tulleet tänne lätkäpeliin tällä vuonna näiden opettajien välisiin otteluihin. Ja minulla on teille sellainen pieni yllätys. Minä toin teille karttia. Kävin tuolta Eivaa jättänyt karttia luokkaansa ja minä kävin sitten sieltä lainaamasta, joten olen hyvä, Timo. Toivottavasti nämä tuovat teille paremman pelimielen ja jaksatte pelata koko pelin loppuun asti. Ja siinä on vielä Kaleville. Niin, Eikö mä saa yhtään tuosta kohdalla vai miksi mä jäin ilman tässä? Kyllä itselleni 2, mutta no kai minä voin siitä viimeisestä sitten luopua. Annan sen sinulle. Ole sitten pelaajemmin hyvin. Joo, Mun vaihtaa tää ringitten vailla, että tulee vähän tasotusta. Mä oon muuten liian ylivoimainen, jos mä oon harrastanut kuitenkin. oon niin lapa. Sitä mitä minulla on, sitä ei tarvita. Joo, mä en tiedä oikeeks tää tehdä niinku ollenkaan, että mä nyt ymmärrän näistä, kun mä nyt tän tässä peliin, niin ei mua oikeastaan tää kiinnostaisi yhtään, että ja mä ymmärrän niinku, että pyritte varmaan hyvin, mutta te olette keskitasolla, en mä oo koskaan nähnyt tai joutunut niinku antajakin mitään hyviä tuloksia. Tässä tuli selvästi on niinku kultainen leikkaus, kun se jakaa tohon noin, pistää eikä se haittaisi vaan vähän meni tosta noin ja hienosti on korostanut tätä asiaa tosta noin silleen niinku renesanssin tyyliin saa niinku liitettyä tähän varojen ja varjojen. No niin, lähdetään. Tässä pojat on pelin aika. No niin, mennään voittamaan se eilen joukkueen. Kiitos Kalevi. Mahdollisia vain.
aiheena mitoosi ja meijoosi, niin mä piirrän teille tästä toivoa ensin solu. Et saa meidän opettaja. Joo, ja sit tähän soluun kuuluu tuma, ja siellä on sellaista DNA:ta ja RNA:ta. Siihen tulee